Thank you.
Thank you.
body. Kentällä siitä kokeneemmasta päästä ikää 30 vuotta. Ja Varin perheestä muistetaan tietysti myös isoveli Jimmy, joka pelasi Jarossa lähes 200 liigaottelua 14 vuoden aikajänteellä. Liiga debyytti 1994 ja liigaura päättyi 2008. Ja tässä on Lorenz Hertzi. Hänen keskityksensä vie FC Lahden 1-0 johtoon. Ottelua pelattu 31 minuuttia ja risat, ja sieltä tulee se johtomaali, jota tässä kyllä pelitapahtumien perusteella on osattu odottaa. Lorenz Hertzin keskitys. Tuko tuli esiin ja teki kauden toisen liigamaalinsa. Viides ottelu Tukolla menossa Lahden paidassa ja toistamiseen helähtää. Mäkitalo jälleen pallon taakse. Pilkun tietämiltä suoraan palloon kiinni, loistava kosketus palloon, 5-0. Banner ei pysty pitämään Tukoa pihdeissä. Kafa savunmadan geldi, bir köşe vuruşu daha. Erdem kafayla topu dışarıya gönderdi. Göztepe'nin 6. köşe vuruşu şu ana kadar kazandı. Veli geri oynadı. Ahmet Burak kaleye baktı. Orta ceza alanına kafa ve gol. Ekrana yansıyor. Dakika 31. Denizlispor 1, Samsunspor. Kiinni. Nero pistää pallon peliin maalivahdin kautta. Petteri hakee ja ahtaassa tilassa pallo haltuun. Kamerunilainen Arielle Nyrgamme. Oli 1-1
Jakobi suoraan päin Mäkitaloa ja jälleen on Ariel menossa. Syöttö tulee Klingalta Arielille. Rexepi on mukana. Ja sisään. Tässä Jakobi epäonnistuu. Mäkitalosta pallo ponnahtaa Klingalle. Rexepi varjostaa, mutta ei pääse peittämään laukaisuyritystä. Ja on tämä tehokas tämä Arjen, kerta kaikkiaan.